Hyvää huomenta täältä aurinkoisesta Lontoosta. Koko viikon täällä on vaan satanut tyyli niin kuin joka päivä silleen 5 minuutin välein. Kävin eilen 2 kertaa Uniqlossa shoppailemassa, niin en jaksa enää tänään shoppailla. Haluan kuitenkin tehdä jotain uutta tänään, niin mä ajattelin, että mä käyn siellä Hyde Parkissa, koska se on vissiin tosi nätti ja aivan valtava puisto. Mietin just, että voiko mä lähteä tän näköisenä ulos. Näytäks mä ihan liikaa siltä Adam Sandlerilta? Anyways, mä otan tällaisen mukaan. Ja sit pienen tuulettimen, koska mä oon asunut mun fair share tropiikissa, niin mä tiedän, että pitää oikeesti varautua näihin helleaaltoihin. Mä tarvin niin kuin 1 metropysäkin, jossa mä teen vaihdon ja sit muutama pysäkki. Tän pitäisi olla ihan oikea paikka. Mä en tee siitä double checking, mä vaan meen ja sit mä löydän perille tai en. Silloin kun mä asuin Thaimaassa, niin toi Knightsbridge oli sen mun kerrostalon nimi. Okei, ehkä mulla oli vähän väärä käsitys. Mä ajattelin taas niin kuin puisto. Tai niin kuin ylipäätään Euroopassa, kun on matkustanut, niin kaikki puistot on tämmösiä niin kuin feikkejä. Täällä on asfalttia ja liikennevaloja ja ties mitään. Welcome to the Rose Garden. Missä ne ruusut on? Ei nää näytä niiltä. Oi, täällähän ne on. Kattokaapa näitä. Mut kysymys kuuluu, missä kaikki ampiaiset? Moi! Siinä on yksi ampiainen. Mikä ihme tää on? Oi wow. Täällä on niin kuumaa, mun on pakko saada ruokaa ja kahvia tai jotain.